No niin, ja tervetuloa tähän meidän Tagetic ESG-vastuullisuusraportoinnin webinaariin kaikille. Toivottavasti mun ääni kuuluu hyvin sinne teille. Kyllä. Tässä on tätä agendaa lyhyesti, eli muutamalla sanalla kerron tässä alkuun vähän, mitä me H-Solutions ollaan, ja sitten Tageticissa tämmöinen hyvin lyhyt oppimäärä. Ja sen jälkeen keskitytään tähän, että mitä niin tämä kestävyysraportointi ja sen status tällä hetkellä. Siitä mun kollega Sami käy asiaa läpi. Ja sitten myös tämän jälkeen Sami käy ESG-demoa teille läpi. Ja toivottavasti sitten järjestelmän kaikki ominaisuudet aukeaa teille hyvin. Sitten lyhyesti H-Solutionista, niin yhtiö on perustettu 2016. Ja heti alusta alkaen 2016 niin ollaan edustettu Tageticin talouden ohjauksen ratkaisuja täällä Suomessa. Ja tosiaan me keskitytään Smart Finance, Data ja Visualization, eli mitä sillä suomeksi avattuna tarkoitetaan, niin me toimitetaan konsernin laskennan, kausitilinpäätöksen, suunnittelun, ennustamisen ja budjetoinnin ratkaisuja. Ja sitten tässä myös sitten lähimmän vuoden aikana näitä ESG-vastuullisuusraportoinnin ratkaisuja. Ja tämän meidän lyhyehkön historian aikana ollaan toimitettu Suomeen sitten runsaat 120 implementointiprojektia. Ja ollaan havaittu myös, että niin markkinoilla on tarve tämän tyyppiselle ratkaisulle, että asiakkaat voi keskittää tämän koko talouden ohjauksen sekä sisäisen ja ulkoisen laskennan ratkaisut yhteen platformiin. Tässä on sitten esimerkkinä muutamia tämmöisiä meidän asiakasreferenssejä. Ja tästä nyt ehkä käy ilmi se, että Tagetic soveltuu varsin hyvin mille tahansa toimialalle ja myös hyvin eri kokoisille organisaatioille. Eli Tagetic on mahdollista investoida niin kuin hyvin pieneenkin kasvuyhtiöön ja sitten se myös taipuu aina tänne niin kuin isojen pörssiyhtiöiden tarpeisiin saakka. Sitten lyhyesti itse Tagetic-järjestelmästä. Palvelut tuotetaan SaaS-palveluna Euroopasta ja itse ratkaisu, mitä me tänään esitetään, on täällä oikeassa alakulmassa, eli tämä ESG-vastuullisuusraportoinnin ratkaisu, mutta itse alustaan voi hankkia myös erillisinä moduleina sitten tarpeen mukaan myös niin kuin suunnittelun ja ennustamisen ratkaisun sekä niin kuin tämän talouden konsernin laskennan ja kausitilinpäätöksen ratkaisun. Ja monet meidän asiakkaista tänä päivänä on todennut sen, että he on lähtenyt yhdistämään sitten Tagetic-alustalle näitä useita eri prosesseja ja toimintoja. Eli monella asiakkaalla on tällä hetkellä tämmöisiä pisteratkaisuja, joku Exceliä tai vanhempaa Hyperionia, Klausionia, Primavistaa, niin he on todennut, että se vähentää merkittävästi kustannuksia, kun asiat voidaan keskittää yhteen alustaan sekä samalla se parantaa sitä käytettävyyttä. Ja sitten ehkä myös semmoinen näkökulma, että kun sekä vastuullisuusraportointi plus talouden ohjaus on samassa järjestelmässä, niin päästään näkemään niitä hyötyjä, että kuinka vastuullisuusraportointi sitten edesauttaa sitä liiketoiminnan kehitystä ja minkä tyyppisiä investointeja tulisi tehdä, jotta se yrityksen arvo sitten nousee myös tämän vastuullisuusraportoinnin kautta. Ja sitten ihan lyhyesti myös, että kuinka itse Tageticin vastuullisuusraportointi suhtautuu tuolla markkinoilla, niin Verdantix esimerkiksi nimeää sen johtavaksi visionääriksi. Ja sitten taas Dresner myös niin kuin on kartoittanut, että Tagetic kuuluu näiden johtavien toimittajien joukkoon maailmassa ja vastaavasti myös Gartner on todennut asiaa. Sitten tässä on joitakin asiakasreferenssejä, joissa tämä Tageticin ESG vastuullisuusraportoinnin ratkaisu on käytössä.
Ja tässä on myös sitten niin kuin linkkejä 6 eri yrityksen omaan esitykseen siitä, että mitä hyötyjä he näkee ja minkä tyyppinen tämmöinen käyttöönottoprojekti on ja mihin he ovat kiinnittäneet huomioita. Eli mä pyydän teitä, että kun mä toimitan jälkeenpäin sekä tämän webinaarin nauhoitteen, niin myös sitten näiden linkkien kautta voitte mennä katsomaan näitä pariminuuttisia yhteenvetoja, että mitä asiakkaat kertoo Targetikin käyttöönotosta vastuullisuusraportoinnissa ja minkä tyyppisiä strategisia hyötyjä he siitä on saaneet. Tässä oli oikeastaan tämä mun lyhyt alkupläjäys, että mitä H-Solutions on ja mitä itse Targetic-järjestelmä tarjoaa. Mutta ole hyvä, Sami, ja voit jatkaa tästä eteenpäin. Hyvä. Kiitos, Simo. Kuuluuko mun ääni? No niin, hyvä. Sitten seuraava harjoitus on ruudun jakaminen. Näkyykö ruutu nyt? Kyllä vain, kiitos. Yes. Eli tosiaan niin tervetuloa kaikille minunkin puolesta. Eli nimi on Sami Metsärin. Tämä on ollut H-Solutionilla nyt töissä jo 7 vuotta ja käytännössä pääsääntöisesti toiminut Targeticin eri ratkaisujen kanssa. Eli ollut niitä implementoimassa meidän asiakkaille. ESG on tietenkin Targeticin ratkaisuista uusin ja ehdottomasti myös niin kuin yksi mielenkiintoisimmista, johtuen ehkä siitäkin, että se alkaa koskettamaan jo aika montaa yritystä ja tietenkin kokonaisuutena hyvin laaja asia. Tähän webinaariin, tietenkin tämän webinaarin tarkoitus on nyt demota teille nimenomaan Targeticin ESG-ratkaisua. Sanotaan näin, että mä en tässä nyt sen enempää käy tarkemmin ESG:n ja vastuullisuuden määritelmää läpi, vaan oletan, että ja uskonkin, että monet nyt tähän webinaariin osallistuvista henkilöistä, niin niillä on jo aika hyvät pohjatiedot ja on perillä siitä, että mitä ESG ja vastuullisuus niin kuin yleisesti ottaen tarkoittaa. Eli keskitytään nyt siihen raporttipuoleen ja nimenomaan siihen Targeticin ESG-ratkaisuun ja mitä Targeticilla on tarjota nimenomaan helpottamaan sitä yrityksen vastuullisuusraportoinnin matkaa. Mutta ennen kuin siirrytään siihen demoon ihan muutamalla slaidilla, niin käydään vähän läpi sitä, että mitä käytännössä muuttuu siinä kestävyysraportoinnissa ja mitkä ne vaikutukset on. Eli käytännössä tämähän on käytännössä syy, minkä takia nyt täällä ollaan. Eli jos tuossa nyt ihan muutamalla sanalla, että mitkä ne käytännössä ne keskeiset muutokset on. Eli tietenkin se tällä hetkellä, että tulee kattamaan kaikki suuret yhtiöt, sekä listatut, keskisuuret ja pienet ja myös osuuskunnat. Ja tällähän on tietenkin se vaikutus, että se tulee, että käytännössä se, mitä tulee nyt sen lakisääteiseen kestävyysraportoinnin piiriin yhtiöitä, niin niiden määrä kasvaa paljon. Eli EU-alueella niin kasvaa 10 000 50 000 yritykseen ja Suomestakin se velvoite tulee kattamaan yli 1000 yritystä. Ja sitten tietenkin se, että kestävyystiedot niin julkistetaan hallituksen toimintakertomuksessa, että käytännössä tarkoittaa sitä, että yhtiön hallituksen vastuulle tulee uusia julkistettavia tietoja, jotka raportoidaan määrämuotoisesti. Myös lisäksi ehkä tärkeä, mitä nostan tässä, on nimenomaan tuo tiedon varmentaminen, eli käytännössä se tilintarkastajat tulee varmentamaan tiedot ja se kestävyysraporttien varmentajat tulee sen tilintarkastusvalvonnan piiriin. Myös muutosta tulee siihen tietojen saatavuuteen, vertailukelpoisuuteen ja tietenkin sitten se kestävyyden rahoituksen edellytys, eli tämä tietenkin tulee vaikuttamaan myös sinne rahoituspuoleen. Ja sitten mitä vaikutusta, niin tiedot raportoidaan siellä EU-laajuiseen ESG-tietorekisteriin. Ja varmasti myös tulee valvonta ja sanktiot tähän.
se mitä se käytännössä niin kuin on, mitä tietenkin tässä haetaan, on se, että meille tulee niin kuin standardin tulee mahdollistaa sen, että tässä meillä on niin kuin tiedot on vertailukelpoisia yritysten välistä. Tulee tietenkin lisäämään käytettävyyttä, eli tietojen käytettävyyttä, mitä on. Ja sitten tietenkin se, että nyt niistä tiedoista, mitä siellä on, niin pyritään tietenkin saamaan ja varmentamaan, että siitä tulee riittävän luotettavaa siitä tiedosta. Alla hivenen aikataulusta, niin kuin näkyy, niin siellä on käytännössä 1.1.2004 ja siitä lähtien sitten about vuoden välein tulee lisää yrityksiä, mihin tämä tulee koskemaan. Eli niin sanotusti juna on jo hyvin vahvasti liikkeellä. Hyvä. Eli käytännössä, jos ajatellaan noita sisältökestävyysraportoinnin, ehkä mä just tavallaan, että jos mietitään kokonaisuutena, minkä takia nyt tässäkin puhutaan tavallaan niin kuin järjestelmästä, niin iso syy on tietenkin just se, että tämä kestävyysraportointi niin kuin nousee tilinpäätösinformaation rinnalle, eli käytännössä siitä tulee yhtä validi, pitää tulla kuin käytännössä tilinpäätösinformaatiosta. Ja tosiaan siellä on se direktiivi taustalla, eli CSRD, siellä liiketoimintavaatimukset, eli kahdensuuntainen olennaisuuden arviointi ja yleensä kuvaus liiketoimintamallista ja strategiasta. Ja sitten ne standardit, eli ESR-standardit ja niin sanotusti datavaatimukset, mitkä siinä sitten on. Eli mitä tietoja me raportoidaan. Eli siellä on ne tietyt pakolliset, tuo ESRS 1 ja 2 ja sitten olennaisuuteen perustuen on tietyt standardit riippuen sitten ympäristöstä tai sosiaaliseen tai hallintoon liittyen. Ja niin kuin sanottu, perustuu vahvasti olemassa olevaan EU-lainsäädäntöön, mutta kyllähän ne arvioitavat standardit ovat pääosin mitä ne on, niin ne on linkitetty olemassa oleviin jo raportointiviitekehyksiin, esimerkiksi just GRI. Ehkä tuosta vielä tuosta kestävyysraportointistandardista, eli tosiaan heinäkuussa 2023 niin Euroopan komissio hyväksyi sen ensimmäisen setin, eli tämän ESR-setin, mitä tuossa äsken käytiin läpi. Eli ne yleiset kaikkia toimialoja koskevat standardit. Eli tosiaan ESRS 1, yleiset vaatimukset, yleiset tiedot 2 ja sitten ne aihekohtaiset, eli mitkä riippuu ympäristöön, sosiaaliseen ja hallintotapaan. Eli se mikä tietenkin tässä kun puhutaan, että on nämä ESR-standardit, on muita standardeja niin kuin GRI, SASP ja muuta, niin se minkä takia Tagetic on tietenkin niin tavallaan myös meillä valikoitunut siihen tuotteeseen, mitä ollaan lähdetty viemään eteenpäin, niin on nimenomaan se, että Tagetic kattaa nämä kaikki tarvittavat standardit, mitä tällä hetkellä on käytössä. Hyvä. Ja ehkä tästä vielä sen, että haluan painottaa ehkä just sitä, että jos ajatellaan yleisesti ottaen, niin ehkä minkä takia täällä ollaan, niin on nimenomaan se, että nähty myös se, että se raportointityökalulla ehkä halutaan nimenomaan helpottamaan sitä koko vastuullisuusraportointiprosessia yrityksissä. Eli sen, että jokaisen ei tarvitsisi keksiä sitä pyörää uudelleen, vaan meillä olisi jo valmis prosessi, mitä hyödyntämällä asiakas pääsisi mahdollisimman sitten hyvin tästä tulevasta muutoksessa eteenpäin ja pystyisi sitten hyödyntämään sitä myös omassa liiketoiminnassa. Toinen hyöty, mikä omalla raportointityökalulla tietenkin on nimenomaan se, että silloin se vastuullisuusraportointi datoineen olisi nimenomaan sitten sen yrityksen eli teidän omasta hallussa. Eli tavallaan, että siinä vaiheessa, kun teillä on oma työkalu siihen, niin käytännössä sitten teillä on myös niin
mahdollisuus sitä hyödyntää haluamannalle tavalla ja sitten ne kaikki datat, mitä on, niin ne on sitten siellä teidän hallussa ja niin kuin omassa tietokannassa, minkä tämä järjestelmä mahdollistaa. Hyvä. Hypätään demoon. Eli mä ajattelen, että muutama sana Targeticista noin yleisesti. Eli ennen kuin mennään tähän niin kuin spesifi ESG:hen, eli tosiaan, niin kuin tuossa Simo aikaisemmin mainitsi, niin Targeticilla on paljon muitakin järjestelmiä kuin ESG. Tämä ESG on nimenomaan uusin näistä niin sanotusti moduuleista, mitä on. Eli Targeticilla on pitkä tausta nimenomaan siellä konsernin laskenta, suunnittelu, budjetointi, erityyppisten regulaatioratkaisujen puolella. Ja tosiaan Targeticissa on yksi platformi ja sitten on näitä erityyppisiä moduuleita ja prosesseja. Ja hyvä puoli tässä on se, että mitä niin kuin käyttäjän näkökulmasta niin pidän tosi vahvana on se, että riippumatta mistä prosessissa on, eli onko konsernin laskennassa tai ESG:stä tai IFRS 16 planningissa, niin käyttöliittymä on aina sama. Eli totta kai prosessieroja on, mutta se, että miten täällä tehdään raportteja, miten täällä mennään prosesseissa, niin käyttöliittymä on aina sille käyttäjälle sama. Ja se on tosi iso etu käytettävyyteen. Yleisesti tosiaan, niin kuin sanottu, toimii SaaS-palveluna, niin kuin Simo tuossa sanoi. Ja sen hyvä puoli on tietenkin se, että varsinkin kun puhutaan näistä sanotaan regulaatioratkaisuista, on se, että aina jos regulaatioon tulee muutoksia, niin ne muutokset tulee sitten automaattisesti Targeticin päivityksissä. Eli nyt jos me puhutaan, että standardit tästä tulee esimerkiksi ESR muuttumaan, niin käytännössä ne muutokset Targetic huolehtii siitä, että ne muutokset tulee sitten voimaan päivitysten kautta kaikille asiakkaille. Ja silloin kun tämä toimii SaaS-palveluna, niin se on myös niin kuin helppo ne päivitykset keskitetysti toteuttaa. Eli HTML5 eli toimii käytännössä kaikilla selaimilla. Toki on liittymät on niin sanotusti Excel-addiniin ja Word-addiniin, eli pystytään raportoinnista ja julkaisussa hyödyntämään myös Excelin ja Wordia siten, että me pystytään suoraan kiinnittymään Targeticin tietokantaa ja hakemaan lukuja sieltä raporteille ja Word-dokkareille pystytään suoraan hakemaan raportteja Targeticin tietokannasta. Tukee myös kokonaan SSO-tunnistautumista ja eri AD-ryhmiä, eli pystytään määrittelemään aika tarkasti käyttöoikeuksia. Eli käytännössä se, että mitä on, niin kuin, ollaanko pääkäyttäjiä, käyttäjiä, pystytään rajaamaan käyttöoikeuksia riippuen siitä, että ollaanko jossain tietyssä yhtiössä tai mahdollisesti kustannuspaikasta, että mitä halutaan asiakkaalle tai mitä halutaan niin kuin käyttäjille näyttää. Yleisesti ottaen Targetic on niin kuin rakennettu nimenomaan siten, että se on mahdollisimman vähän konsulttivetoinen ja mahdollisimman paljon sit talouden itsensä ylläpidettävä. Eli käytännössä kaikki toiminnat, mitä täällä on, nyt ollaan käyttäjänä, että vaikka mennään tänne pääkäyttäjäpuolelle, niin täälläkin kaikki pääkäyttäjätoiminnat, dimensiot, auditit, käyttöoikeudet, niin nämä on kaikki täällä niin kuin helposti käyttöliittymässä hallittavissa. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että ei tarvitse erikseen opetella koodaamaan mitään kieltä tai jos tekee jotain muutoksia, niin ei tarvitse ihan konsulttityötä tilata, vaan tarkoitus on kumminkin vahvasti se, että talouden henkilöt itse pystyy tätä mahdollisimman paljon ylläpitämään ja tekemään raportteja ylös. Se, mitä nostan vielä, mikä on ehkä tästä niin kuin eroa Targeticin moneen muuhun ratkaisuun, on se, että tämä on niin sanotusti pre-built-ratkaisu. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että täällä on jo valmiina erityyppistä laskentaa ja raporttia, ja nimenomaan nyt kun puhutaan täällä näitä KPI-mittareissa, niin täällä on esimerkiksi standardien mukaiset
jo valmiina. Eli silloin kun tätä lähdetään asiakkaan ympäristöön tekemään, niin tämä on enemmän konfiguroitu. Eli tavallaan se, että tämä konfiguroidaan sitten niin kuin asiakkaan ympäristöön sopivaksi. Eli ei lähdetä mitenkään niin sanotusti scratchista rakentamaan kaikkea, vaan täällä on tosi paljon jo valmiina. Ja sitten se vaan niin kuin konfiguroidaan sitten asiakkaan tarpeen mukaiseksi. Tosiaan raportointistandardeista löytyy, eli tosiaan se ESRS, ja sen lisäksi löytyy ne GRIS, ASP, TCFD, ja sitten myös on EU-taksonomia yhteensopiva. Ja vaikka tässä nyt on niin kuin KPI-mittarit löytyy yleisimmistä standardeista, niin silti aina pystyy totta kai tekemään omia custom KPI-mittareita. Tässä mikä on tietenkin pyritty on se, että tässä on niin kuin pyritty siihen end-to-end ratkaisuun. Eli lähdetään käytännössä niin kuin pyritty siihen, että tämä ottaisi huomioon sen koko vastuullisuusraportoinnin prosessin. Eli sieltä niin kuin olennaisuustestistä julkaisuun. Eli asiakas pystyisi käytännössä järjestelmää hyödyntämällä sen koko vastuullisuusraportoinnin prosessin viemään eteenpäin. Hyvä, mutta lähdetään sitten, kun puhuttiin nyt tästä prosessista, niin lähdetään katsomaan tätä ESG-prosessia, eli miltä se käytännössä näyttää. Ja niin kuin sanottu, niin Tagetikissa on, että riippumatta missä ollaan, jos täällä on paikalla henkilöitä, jotka on Tagetikkia käyttänyt, niin tunnistaa sen, että käytännössä ajatus on täysin sama, eli riippumatta vaikka nyt ollaan ESG:stä ja on mahdollisesti jotain muita Tagetikin moduuleita, niin näkyvyys on aina sama, että meillä on tällainen tietty steppirakenne riippuen siitä, että minkä tyyppinen se meidän moduuli on. Ja tässä näkyy, meillä on tällainen summary-välilehti, on käytännössä tämä ensimmäinen, eli Tagetikissa on hyvin vahvat tällaiset kollaboratiiviset ominaisuudet, eli tietenkin tarkoitus on se, että tämä on niin kuin prosessiohjaava, eli mahdollisimman paljon pystyttäisiin ohjaamaan tekemistä ja pystyttäisiin hallinnoimaan sitä koko prosessia ja tässä tapauksessa ESG-prosessia ja organisaatioita. Eli tärkeää on se, että oikeat asiat tehdään oikeassa paikassa ja oikea-aikaisesti. Ja tavallaan pyritään helpottamaan sitä koko prosessin hallintaa ja rakentamista. Eli tästä pystytään seuraamaan se, että missä vaiheessa mitäkin niin sanotusti steppiä on mikäkin yksikkö menossa. Ja varsinkin ehkä ESG:ssä, niin mä näen tämän siinä mielessä tärkeänä, koska aika monestihan nimenomaan se datan keruu tehdään useassa paikassa, että monesta muusta, jos puhutaan konsernilaskennasta tai suunnittelubudjetoinnista, niin datalähteiden määrä voi olla aika paljon suppeampi ja tavallaan se datan keräyspaikat on ehkä suppeampi, mutta tässä varsinkin niin dataa kerätään monesta eri paikasta ja jos sitä halutaan niin sanotusti jalkauttaa moneen eri paikkaan, niin käytännössä silloin tämä mahdollistaa tosi hyvin sen seuraamisen siitä, että mistä kohtaa mikäkin yksikkö on siinä datan keruussa menossa. Ja nyt jos me ajatellaan, niin täällä on ihan perus vihreä, keltainen, täällä on erityyppiset liikennevalonäkymät, nähdään ketkä on aloittanut, ketkä on valmiita, pystytään lähettämään, tai siis pystytään laittamaan deadline ja lähettämään eri viestejä noille käyttäjille, että et ole vielä tehnyt tai käy korjaamassa tai muuta. Eli tässä on hyvin vahvat tosiaan nämä collaborative-ominaisuudet ja niitä pystytään tässä nimenomaan hyödyntämään. Hyvä, mutta lähdetään katsomaan nyt ensimmäistä steppiä. Eli kuten mä äsken sanoin, niin tämä niin tarkoitus on tässä prosessissa, mikä näkyy, niin ihan ensimmäinen steppi käytännössä on tämä materiality-testi. Eli käytännössä kerätään tietoja sidosryhmältä, ulkoisilta ja sisäisiltä siitä, mikä on oleellista ja mitä kannattaa nostaa esille raportoinnissa ja viestinnässä. Ja tosiaan niin kuin näkyy, me ollaan nyt tässä yhden yhtiön kohdalla, eli tässä vasemmalla näkyy meidän niin kuin yhtiön rakennetta. Toki niin kuin sanottu, niin tämän ei tarvitse olla niin kuin legaali yhtiörakenne, vaan tämä voi olla yksikkörakenne, voi olla kustannuspaikkarakenne. Eli käytännössä
paljon siitä kiinni, miten ja millä tasolla dataa halutaan kerätä. Ja tosiaan jokainen näistä stepeistä, mitä tässä näkyy, niin sisältää tällaisen workflown. Ja workflow tietenkin tällä on käytännössä sama tarkoitus, eli tarkoitus onkin se, että me ohjataan sitä tekemistä, eli pystytään sitten laittamaan tietyt taskit, mitä siellä yksikössä pitää hoitaa, jotta me saadaan raportointi vietyä kunnialla loppuun. Ja tosiaan niin kuin eka testi on nimenomaan, tai eka steppi on tämä materiality-testi, eli tosiaan se kerätään tiedot sidosryhmiltä, ja tosiaan niin kuin tukee tätä ESR:n mukaista double materiality-testiä, eri kaksinkertaisen olennaisuuden periaatetta, eli outside in, eli vaikutukset yritykseen, ja inside out, sen yrityksen vaikutukset ihmisiin ja ympäristöön. Ja tässähän mikä on tärkeää on se, että tähän on valmiiksi jo rakennettu online-formi, eli käytännössä mitä tässä pystytään jo valmiiksi hyödyntämään. Eli täällä on jokaiselle ryhmälle omat online-formit, jotka on muokattavissa aihealueittain ja yleensä muokattavissa asiakkaiden, mutta siellä on esimerkiksi tällainen pre-built-lista, mitä on esimerkiksi näistä ESR:n eri aihealueista. Ja tosiaan tässä mä näytän, minkä tyyppiset ne online-formit on. Eli käytännössä tarkoittaa se, että näistä lähtee, eli siinä vaiheessa kun tehdään tämä analyysi, niin näistä lähtee viestit niille sidosryhmän henkilöille, kelle tämä on haluttu tehdä ja jakaa. Ja käytännössä sitten sieltä voidaan laittaa informaatio sinne viestiin, että mitä tällä haetaan, mitä kerätään. Ja sen jälkeen tietenkin ohjeet siitä, että miten täytetään. Ja sitten eri vaihtoehdot ja mahdollisesti just näistä eri aihealueista, mitä on, niin sitten tänne pystyy merkkaamaan. Ja sitten tosiaan kun tiedot tallentuu, henkilöt on täyttänyt nämä formit, niin sitten tosiaan tiedot tallentuu tänne ja sen jälkeen voidaan ajaa siihen liittyvä laskenta. Ja me ollaan myös pystytty tarvittaessa niin määrittämään myös yhtiökohtaisia painotuksia siitä, että mitä me halutaan sitten painottaa, että halutaanko jotain kertoimia esimerkiksi tietyille sidosryhmille. Ja tosiaan sen jälkeen, kun me ollaan se tehty, niin saadaan tulos siitä, eli mitä on vastattu ja päästään sitten rakentamaan sitä omaa KPI-mittaristoa. Eli tosiaan kun tämä näkyy, niin täällä näkyy vasemmalla näitä topikkeja, mihin on vastattu, ja sitten eri sidosryhmän mukaan sitten se, että miten niitä on pisteytetty. Ja sitten näitä tietenkin pystyy sitten katsomaan sen mukaan, että mitkä nousee niin kuin korkeimmalle, tai toisaalta vaihtoehtoisesti, niin tietenkin voidaan tehdä raja-arvoja, että tietyn pistemäärän alle jäävät, niin niitä ei tarvitse sitten nostaa tänne. Mutta täältä käytännössä sitten nähdään se, että mitä on arvostettu ja mitkä on tavallaan ne KPI-mittarit sitten, mitä lähdetään määrittelemään. Ja tässä on tosiaan nyt esimerkiksi GRI:n mukaisesti, mutta niin kuin sanottu, niin toimii käytännössä kaikilla standardeilla, että sitten täällä on myös tämän ESR:n mukaisesti pystytään katsomaan, että mihin se vaikuttaa ja mitä otetaan sitten käyttöön. Mutta ehkä summa summarum tähän ensimmäiseen steppiin on juurikin se, että tämä pystytään hyödyntämään jo tavallaan alkuvaiheessa, eli siinä vaiheessa, kun lähdetään sitä sidosryhmäkyselyä tekemään, niin me pystytään jo hyödyntämään tämän järjestelmän valmiita ominaisuuksia, jolloin se toki säästää sitten teidän aikaa aika paljon. Hyvä. Eli sen jälkeen meillä nyt, jos lähdetään miettimään tätä niin kuin prosessia, missä ollaan menossa, eli käytännössä eka oltaisiin tehty se
tämä sidosryhmäkysely, niin sitten seuraavana on tämä niin sanotusti settings-kohta, eli täällä määritellään sitten ne eri KPIt, eli mitä KPIta tuon kyselyn myötä niin me halutaan käyttää. Ja tosiaan niin kuin sanottu, niin täällä on käytännössä kaikki, mitä nyt liittyy, KPIt, mitä liittyy niin kuin noihin edellä mainitsemina, mitä täällä on GRI, SASP, ESR, niihin liittyvät KPI-mittarit löytyy täältä. Tämä saattaa olla nyt vähän hidas, koska näitä on kumminkin täällä. Esimerkiksi nyt mä valitsin tuon emission, niin niiden puolella on aika paljon. Eli täältä löytyy käytännössä kaikki ne mittarit, mitkä on näihin liitetty. Ja täältä pystytään sitten valitsemaan tietenkin sitä myötä, että mitä me saatiin vastauksessa, mitä me lasketaan, mitä me halutaan ottaa käyttöön. Jos on tarvetta, mikä on täysin mahdollista, on se, että täältä ei kumminkaan löydy sitä, että on sen verran spesifi toimiala tai on jotain sellaista, mitä haluaa mitata, niin aina pystyy myös tekemään näitä niin sanotusti custom KPI-mittareita, eli ihan samantyyppisesti täällä ne oli valmiina, niin tänne pystyy niitä tekemään, eli lisää vaan uuden, eli käytännössä mihin liittyy, valitaan se ja sen jälkeen tarvittaessa mitä yhtiöä koskee, onko jotain tiettyä yhtiöä, koko gruppia, mikä sektori. Eli käytännössä täältä pystytään luomaan täysin niin kuin omat KPIt tarvittaessa. Pystytään linkkaamaan ne jo olemassa oleviin frameworkkeihin, joten sitten ne pystyy yhdistämään ja niitä pystyy sitten hyödyntämään raportissa. Eli vaikka täällä näitä paljon löytyy, niin omia custom KPI-mittareita voi tehdä täällä myös vapaasti. Eli tosiaan sen jälkeen, kun me ollaan määritelty ne KPIt, määritellään niin sanotusti granularity definition, eli se, että millä tasolla me sitä dataa halutaan kerätä. Eli mikä on tavallaan se taso, millä me se data kerätään. Sen jälkeen meillä on käytännössä mahdollisuus generoida jo valmiiksi näiden tietojen perusteella niin sanotusti data entry-raportit. Eli käytännössä tarkoittaa se, että se luo oikeat syöttöpohjat noiden edellisten tärkeiden perusteella, millä voidaan sitten dataa kerätä. Jotenka hypätään seuraavaksi tuohon kohtaan collection, eli niin sanotusti datan kerääminen. Ja tämä on ehkä, sanotaan tässä niin kuin prosessissa, niin tämä on varmasti niin kuin asiakkaan näkökulmasta, teidän näkökulmasta, niin varmaan niistä haastavimmista ja ehkä aikaa vievimmästä tehtävistä täällä. Ja toki tässäkin on pyritty siihen, että pystyttäisiin sitä niin kuin sitä prosessia pystyttäisiin mahdollisimman paljon helpottamaan, sitä datan keräysprosessia. Eli käytännössä Tagetic tukee sanotaan sitä, niin kuin, että data voidaan tuoda suoraan eri lähdejärjestelmistä, eli pystytään hyödyntämään Tageticin sisään rakennettua tällaista ETL-ominaisuutta. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että voidaan tehdä integraatio johonkin teidän lähdejärjestelmään. Eli se voi olla file-integraatio, eli lähde tuottaa jonkun failin ja se luetaan tänne, tai sitten vaihtoehtoisesti onnistuu myös tietenkin nykyään paljon käytetty noita API-rajapintoja, eli pystytään suoraan sitten lukemaan dataa rajapintojen kautta tänne. Ja tällainen yleisesti ottaen integraatiohan, jos me ajatellaan niin kuin konsernlaskentaa tai budjettisuunnittelua, niin tällainen integraatiohan on yleistä, koska käytännössä se, että me pystytään esikirjanpitojärjestelmiin ja tiettyihin ERP-ihin pystytään tekemään suorat yhteydet rajapinnoilla, tai niistä saa suoraan sitten jonkun sisään luettavan failin, minkä pystyy suoraan vaikka automatisoimaan ja ajastamaan sen sisäänluvun tänne. Mutta toki ESG ehkä tässä on niin kuin luonteeltaan myös paljon sellaista dataa, mitä ei välttämättä saa suoraan lähdejärjestelmistä.
vaan ne on sitten enemmän tai vähemmän on niin kuin yksiköissä syötetty Exceleillä tai mahdollisesti flappitaululle niin silloin käytännössä me tarvitaan myös niin kuin muu tapa. Eli käytännössä äsken mitä tuossa katsottiinkin, luotiin niitä täältä KPI:ten ja sen kyselyn kautta niin syöttöpohja, niin käytännössä sitten se syöttöpohja on toinen hyvä väline tehdä se, eli sellaiselle datalle, mitä ei pystytä integroimaan suoraan Tageticin, niin sitten pystytään hyödyntämään näitä syöttöpohjia. Eli tosiaan pystytään, että täälläkin näkee, että meillä on tietyt aihealueet siellä, mitä on, niin pystytään sitten katsomaan niin kuin näkee, että täällä on erityyppisiä syöttöpohjia. Voi ottaa tuosta vaikka tuo climate change, niin tämä järjestelmä on valmiiksi. Ollaan todettu, että tämä on sellainen asia, mikä meillä on tärkeä, niin se on valmiiksi tehnyt meille syöttöpohjan sinne. Ja sitten tässä on tosiaan esimerkiksi nyt climate changeissa on valittavana täällä eri ESR-pohjia, mitä me halutaan, tietoja, KPI-mittareita. Sitten vaan OK, niin sitten luo sen syöttöpohjan tähän henkilölle täytettävän. Eli jos on niin kuin henkilöllä käyttöoikeudet suoraan yksikössä, mikä tätä tietoa tuottaa, niin hän voi kirjautua tänne ja täyttää, tai sitten vaihtoehtoisesti toki joillakin asiakkailla varmaan se, että ne täytetään jossain keskitetysti, eli sitten vaan henkilö, joka täällä on, niin käy täyttämättä tänne tarvittavat tiedot, mitä on. Eli tämä tarjoaa valmiiksi jo sen, että mitä mittayksikköä syötetään, tänne on tietoja syötetty, pystytään syöttämään niin määrällisiä kuin laadullisia KPI-mittareita ihan molemmat käy ja tarvittaessa pystyy notesit laittamaan. Miten on päätynyt johonkin lukuihin, etc. Ja sen jälkeen, kun tämä on täytetty, niin sen jälkeen tallennus, niin se tallentaa sitten sinne käytännössä, niin kuin me nähdään tässä, niin tämä olisi 2023 joulukuun tietoja. Ja Italia olisi yhtiö tai yksikkö, minne nämä tiedot tallentuisi. Ja tässä me ehkä, jos mietitään sitä, mitä puhuttiin siinä ihan alussa, eli tavallaan tiedon pitää olla varmistettua ja tiedon pitää olla niin kuin tulevaisuudesta, niin se tarve sille kvalifioidulle tiedolle on entistä tärkeämpää auditoidulle, eli me tiedetään, mitä se on tullut. Niin sen takia toki järjestelmä on aika ensiarvoinen tähän tekemiseen. Eli Tageticissakin, eli tämä pyörii tietokannan päällä. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että kaikki data, mitä tänne tallennetaan, niin tallentuu tietokantaa. Eli tarkoittaa sitä, että päästään aina siihen kiinni, siihen tietoon käsiksi, eli milloin data on tuotu, kukaan tuonut sitä. Tärkeää, että on käytännössä yksi totuus, eli silloin kun me tehdään niitä raportteja, niin raportit aina päivittyy, niillä on suora yhteys tietokantaan ja ne päivittyy aina sitä myöten, kun tänne tulee uutta tietoa. Eli tietenkin se optimitilanne on se, että ei ole useita eri Exceleitä, mistä ei aina ihan varmasti pystytä sanomaan, että onko tämä uusin versio. Eli käytännössä täällä on aina se uusin versio on täällä, eli kun data syötetään tänne tai tuodaan lähdejärjestelmistä, niin se on käytännössä se on aina heti päivittyy, se on heti käytettävissä. Ja myös tärkeää se, että meillä on aina näkyvyys sinne tietokantaan. Eli tavallaan me pystytään aina käydä katsoa, jos me ihmetellään lukuja, niin tarvittaessa pystytään käydä aina katsomassa, että kuka sen on syöttänyt. Eli me pystytään täältä nyt, jos haluttaisiin tietää, niin pystyttäisiin katsomaan, että kuka käyttäjä milloin, miten on tehty. Me päästään aina sitten näkemään, että siellä on tuotu formilla ja Filippo on käynyt tuomassa ja milloin nyt sitten on päivättykään, niin silloin on data tänne tuotu. Eli kun data tallentuu riippumatta, onko se käsin syötettyä vai
vai liittymällä tullutta, niin se aina tallentuu tietokantaan, jolloin se on aina jäljitettävissä, milloin se on tuotu, kuka sen on tuonut, miten se on tuotu. Ja se, että se on aina kumminkin sitten niin sanotusti ajantasasta, ja sitä pystyy sitten aina heti kaikki raportointi hyödyntämään. Hyvä. Mutta niin kuin sanottu, niin tämä on meillä on kyllä tiedossa, että tämä on monelle asiakkaalle, niin tämä on sellainen tietynlainen jumppa ja haaste, että mistä kaikki data saadaan kerättyä, mutta meillä on myös niin kuin pitkä tausta yrityksenä nimenomaan tuon datan kanssa ja data-arkkitehtuurista, niin pyritään totta kai sitten auttamaan mahdollisimman paljon siinä. Hyvä. Eli nyt tosiaan meillä on sidosryhmäanalyysi tehty, määritelty kiipiö, että data olisi kerätty, niin käytännössä sen jälkeen meillä olisi data quality calculation step, eli käytännössä mitä tämä tarkoittaa on se, että täällä on valmiiksi datan normalisointi, eli täällä on niin kuin sisäänrakennettu normalisointisääntöjä, eli missä esimerkiksi syötetään kilometrejä, niin tämä muuttaa ne automaattisesti CO2. Eli niiden henkilöiden, jotka täyttää näitä, niin niiden ei tarvitse olla mitään apu-exceliä tai muuta, missä he joutuisi itse laskemaan, että paljon ne on, vaan tässä on data normalisoitu. Eli täällä käytännössä tänne syötetään kilometrit, tämä automaattisesti muuttaa ne CO2. Ja myös sitten data quality, eli tässä on myös halutessaan voi tehdä erityyppisiä custom-validointeja. Eli jos halutaan validoida dataa ja halutaan tarkistaa, että tietyt asiat pitää tapahtua ennen kuin me voidaan todeta, että data on ok, niin niitä pystytään tänne rakentamaan. Ja tosiaan pystytään tekemään erityyppisiä sitten validointiraportteja. Paljonhan se on siitä kiinni, että miten totta kai sitä prosessia halutaan tehdä, että voidaan katsoa, että data on validoitu, data on tullut oikein ja asiat on muuttunut oikein. Sen jälkeen, kun ne on tehty, validoitu, normalisoitu, niin sen jälkeen tehdään KPI calculation, jolloin se laskee käytännössä ne mittarit, mitä ollaan siinä alussa määritelty, että mitä halutaan katsoa. Ja niitä pääsee totta kai sitten tsekkaamaan täältä eri raporteilta, eli miltä ne näyttää. Katsotaan, onko meillä minkä tyyppistä raporttia tästä. Tässä ei ollut mitään dataa tällä puolella, niin lähdetään hyppää suoraan katsomaan, mitä käytännössä raportointimahdollisuuksia meillä täällä on. Eli nyt jos me ajatellaan, että meillä on nyt data tuotu sisälle, KPIt laskettu, niin käytännössä seuraavahan meidän tilanne on se, että me halutaan sitä dataa näyttää. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että joko me näytetään sitä erilaisilla dashboardeilla, eri välineillä, eli meillä on Targeticista mahdollisuus hyödyntää raportointia, ja täällä on esimerkiksi tällainen ESG Reporting Back, mikä on, niin pystytään tsekkaamaan eri raportteja, eli käytännössä se, että tässä esimerkiksi on tehty niin, että meillä on tehty omat, tässä on totta kai nyt esimerkinomaisesti tehty, että meillä on täällä GRI, SASP, TCFD ja sitten eri ESG, jos on omia ESG-KPI-mittareita, niin me pystytään hyödyntämään täällä hyvin tätä ihan Targeticin omaa raportointia, eli me pystytään kuvaamaan esimerkiksi nyt, jos katsoo tätä GRItä, niin pystytään visualisoidaan ja nostetaan avainmittareita. Esimerkiksi tässä nyt olisi nostettu päästöt, energiankulutus, diversiteetti, niin pystytään tekemään raportteja nostamaan omia mittareita. Näitä pystytään hyödyntämään sitten suoraan näitä raportteja, näitä visualisointeja, niin pystytään hyödyntämään suoraan sitten. Esimerkiksi jos halutaan johdolle, viestinnälle antaa jotain slideja,
tilinpäätöstiedoissa, niin pystytään näitä suoraan sitten hyödyntämään. Ja nämä raportit on sellaisia, että nämä hakee tiedot suoraan sieltä tietokannasta. Tai sitten on esimerkkinä SASB, eli esimerkiksi tässä nyt on nostettu kolme toimialaa, mitä täällä on. Filttereistä pystytään katsoa aina, mitä se koskee, mitä yhtiö voidaan hakea sitten vaikka koko holdingille nämä raportit, jos tarvii. Eli koko holdingin luvuilla esimerkiksi, eli pystytään näistä aina, jokaisesta näistä raporteista kautta visualisoinneista, niin näitä pystytään hyödyntämään filttereitä, näitä pystytään hakemaan eri tasoilta, millä tasot on sitten määritelty. Ja tosiaan pystytään hyödyntämään aina porautumisominaisuuksia, eli käytännössä meillä on täällä Analysis-työkalu, ja sieltä pystytään katsomaan, että miltä. No nyt ne tulee käytännössä vain yhdeltä yhtiöltä, mutta jos olisi useampi yhtiö, niin nähdään, että sieltä tulisi useammalta yhtiöltä dataa tällä hetkellä. Ja sitten tosiaan täällä on tämä TCFD, mikä on sitten enemmän sellainen kerronnallinen ja tavoitepohjainen raportti, niin tosiaan sitä voi myös tämän tyyppisiä tehdä. Tai sitten jos on omia KPI-mittareita, niin se onnistuu myös täällä. Eli nämä on tavallaan niin kuin mahdollisuus on tehdä raportteja tosiaan Targetikin sisässä, eli pystytään tekemään ihan käytännössä minkä tyyppisiä vaan. Eli pystytään visualisoimaan, pystytään tekemään taulukkomuotoisia. Kaikki on mahdollisia. Toki mikä on nykyään tosi suosittua, eli meidän asiakkaat paljon hyödyntää nykyään Power BI:tä, eli käytännössä Power BI on Targetikilla on niin sanotusti natiivikonnektori Power BI:hin, eli tämän pystyy suoraan hyödyntämään, eli näyttämään sitten raportteja Power BI:n päällä suoraan Targetikista. Valitettavasti mä en pysty sinne kirjautumaan sisälle, kun ne on siellä Wolters Kluverin pilvessä, niin mä en sinne valitettavasti pääse, mutta mulla on muutama slaidi, mitä pystyn näyttämään, eli minkä tyyppistä on esimerkiksi tähän demoon tehty. Eli käytännössä nyt kun tästä kirjautuu sisälle dashboardeihin, niin sitten se antaa dashboardeja, Power BI-dashboardeja. Ja tässä on tärkeää just se, että täällä on sitten suora yhteys sinne Power BI:hin esimerkiksi, mitä käytetään. Eli käytännössä tämä hyödyntää suoraan Targetikin esimerkiksi dimensionaalisuutta, sitä dataa, mitä Targetikissa on, niin tämä hyödyntää suoraan sitä. Eli täältä pystytään suoraan sitten Power BI:llä myös dashboardeja rakentamaan ja raportoimaan sitten lukuja esimerkiksi johdolle tai viestinnästä yhteistyökumppanille. Eli täällä on erityyppisiä dashboardeja, mitä nyt tuossa on demoon esimerkiksi rakennettu Power BI:hin Targetikista. Hyvä. Eli nyt tosiaan, jos ajatellaan, niin meillä on data, mitä me pystytään pyörittämään Targetikin omalla raportoinnilla ja sitten totta kai Power BI:llä. Mutta sitten ehkä se kolmas, mitä nostan, on tietenkin se, että kun puhuttiin, että tämä on end-to-end-prosessi, niin on tietenkin se julkaisupuoli. Eli me pystytään myös sitten hyödyntämään niitä raportteja, mitä me Targetikista rakennetaan, niin me pystytään myös hyödyntää sitten julkaisussa. Eli tosiaan Targetikista on ominaisuus, eli me pystytään liittymään esimerkiksi tällaisella Word add-inillä, niin pystytään ottaa yhteys Targetikin tietokantaan. Eli me nähdään, että täällä lukee CCH Targetik ja tässä näkee, että me ollaan nyt tuolla samasta ESG-tietokannasta, missä me ollaan täälläkin. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että me pystytään sitten niin kuin tekemään julkaisua hyödyntäen niitä tietoja, mitä sitten meillä on Targetikista, joko raportointia tai ihan taulukoita, niin pystytään sitten hyödyntämään täällä julkaisupuolella. Ja nyt esimerkkinä tässä me nähdään, että meillä on niinku erityyppisiä raportointipohjia, mitä täällä on tehty.
Ja käytännössä se, että me otetaan vaikka tuosta toi 2023 raportti, vastuullisuusraportti, avataan, niin käytännössä täältä näyttää, että tämä on niin kuin julkaisukelpoinen raportti. Eli tänne pystyy lisäämään kuvia, tietenkin tekstiä. Me voidaan tuoda suoraan raportit, mitä ollaan, tai kuvat, mitä ollaan tehty Targeticista, niin voidaan tuoda tänne. Eli käytännössä niin esimerkiksi tämän tyyppiset, niin voidaan tuoda näitä ulkopuolisesta lähteestä, tai me pystytään suoraan esimerkiksi tämän tyyppinen raportti, mikä tässä näkyy, niin me pystytään suoraan tekemään sitä Targeticista, jolloin kun tämä ajetaan, tämä raportti, niin se hakee aina suoraan ne päivitetyt luvut tänne raportille tarvittaessa. Ja tämä on tosiaan sitten sen jälkeen, että tätä pystyy hyödyntämään nimenomaan suoraan jo siinä julkaisussa. Ja jos tehdään esimerkiksi nyt tilinpäätöstä Targeticista, niin sitten totta kai tätä pystyy sitten hyödyntämään myös suoraan, eli tämän tilinpäätöksen lisäksi niin pystyy sitten tekemään tämän vastuullisuusraportin tänne Targeticiin. Eli niin kuin sanottu, niin nämä on kaikki kuvat, mitä on, niin nämä pystyy hyödyntämään suoraan tuolla Targeticista tehtyjä raportteja ja graafeja, niin ne pystyy suoraan hyödyntämään tänne. Myös IXPR:llä, eli käytännössä tarkoittaa sitä, että siinä vaiheessa, kun raportit on valmis, niin Targetic tukee myös IXPR:llä, eli Targetic tekee yhteistyötä Corefiling-nimisen yrityksen kanssa. Eli tästä pääsee suoraan myös hyppäämään sinne IXPR:ään. Eli tosiaan se tekee IXPR-muotoisen raportin tästä ja myös tägää sen sitten tägäämisvalmius on, mitä pystyy sitten tekemään siellä Corefilingin puolella. Hyvä. Eli niin kuin sanottu, niin tässä on pyritty mahdollisimman paljon ratkaisemaan sitä niin sanotusti end-to-end prosessia, eli käytännössä siitä mitä halutaan mitata, eli mitä halutaan viestittää, eli ihan siitä materiaalitestistä aina tänne julkaisuun asti, niin on pyritty mahdollistamaan tästä Targeticin järjestelmää. Ehkä sen tästä nopeasti vielä sanon, eli totta kai tähän koko vastuullisuus, sanotaan tähän ajatukseen tietenkin kuuluu myös se ei pelkästään se, mitä me ollaan tehty tai mitä tehdään historiassa ollaan tehty ja miten onnistuttiin, niin myös tosi vahvana on se tietenkin se tulevaisuus, eli käytännössä se, että mitä me meinataan tehdä. Ja tosiaan täällä on myös erikseen pystyy tekemään prosessin tälle niin sanotusti ESG-planningille, eli käytännössä tarkoittaa sitä, että pystytään plänäämään tulevaisuuden esimerkiksi investointeja siten, että erityyppisiä ohjelmia pystytään tekemään, että me pystytään ottaa jo valmiiksi mukaan mahdolliset vaikutukset, mitä tavallaan sillä on sitten yrityksillä. Eli tosiaan tässä on rakennettu tällainen, että pystyy tekemään tällaisia erityyppisiä ohjelmia, mitkä sitten liittyy johonkin tiettyyn alaan. Eli tosiaan mikä on ohjelman nimi, milloin alkaa, milloin päättyy notesit, käytännössä se, että mihin se liittyy, etc. Ja sitten pystyy tekemään eri suunnitelmat ja detailemät suunnitelmat sen mukaan, mitä menee. Mä katson tuossa oli musta valmiina, oli jotain ohjelmia oli tänne valmiiksi tehty. Niin näkee vähän sitä ideaa, miten se on tehty. Eli tänne on esimerkiksi nyt kirjattu, eli aurinkopaneeleiden installointi ja sitten aktiviteetti on korvata dieseltrukit sähköisillä, milloin alkaa, milloin päättyy. Pystytään laittamaan tarvittaessa, kuka tästä on vastuusta. Ja sitten tässä on erikseen vielä nämä
sitten details, eli ne yksityiskohtaisemmat tiedot tästä ohjelmasta, mikä tässä on. Eli pystytään laittamaan, mitä se vaikuttaa, mikä on se on kustannus, mitä se tulee vaikuttamaan eri kohtiin kuukaudessa, eli mitkä käytännössä on tämän kyseisen hankinnan vaikutukset, mitkä ne on CAPEXia, mitkä ne on OPEXia. Eli tässä pystytään samalla sitten, mikä on tietenkin tärkeää, niin pystytään myös sitten vähän plänäämään ja ottamaan sitä niin kuin vastuullisuuskulmaa huomioon myös tulevissa investoinneissa. Täällä on tosiaan erityyppisiä raportteja sitten tässä saa esimerkiksi tuosta mitä katsottiin, niin tässä taisi olla raportti, mikä näytti sitten vaikutukset siitä, että mitkä ne tavallaan tulee sitten pidemmällä aikavälillä, eli millä aikavälillä sitä investointia on tehty, niin mitkä ne sitten käytännössä tulee olemaan. Eli mitkä ne on vaikutukset Scope 1, 2, 3 ja kustannuksiin ja etc. Hyvä. Tarkoitus oli puolelta lopetella, eli tarkoitus oli se, että puoleen mennessä saan käytyä läpi sen, mitä tässä niin kuin raportointipuolella oli tulossa, tai tullut uusia asioita, vähän niiden nostoa ja käytännössä se, että vähän ehkä pähkinäkuoressa myös sitä, että miten Tagetikin ratkaisu pyrkii mahdollisimman hyvin sitä tällä hetkellä niin kuin sanotaan palvelemaan siinä, että se pystyy sitten asiakasta auttamaan tuossa standardeissa, mitä nyt on tullut ja vastuullisuuden raportoinnissa. Ja tärkeää, että se on nimenomaan pyrittiin siihen, että tämä on mahdollisimman paljon tällainen end-to-end prosessi, eli pystyisi huomioimaan ne asiat, mitä tästä asiakkaalla matkalla on. Toivon, että saitte nyt kuvaa järjestelmästä ja myös tästä niin kuin ESG-moduulista, eli minkä tyyppinen on ja miten se mahdollisesti palvelisi sitten teidän käyttöön. Mutta mulla ei tosiaan nyt sen enempää ollut tästä näytettävää ja toivon tosiaan, että saitte nyt hyvän kuvan siitä, että minkälainen tämä on. No niin, kiitoksia Sami. Toivottavasti tosiaan teille aukesi tämä Tagetikin ratkaisu, kuinka se ratkoo tähän koko vastuullisuusraportoinnin niin kuin alusta sinne loppuun ja julkaisuun saakka ja tiedonkeruusta. Tietenkin tuon tässä sen eteen, että tuutte myös saamaan sitten tämän materiaalin, eli nämä kalvot. Älkää unohtako käydä katsomassa niitä asiakkaiden omia kertomuksia siitä, minkälainen tämmöinen Tagetik ESG-käyttöönotto oli ja minkälaisia hyötyjä he ovat nähneet Tagetikin ratkaisusta. Ja sitten myös tulette saamaan nauhoitteen tästä webinaarista. Ja nyt meillä on tässä sitten muutama minuutti vielä aikaa mahdollisiin kysymyksiin, niin tietenkin mielellään heittäkää sieltä muutamia kysymyksiä vielä tähän loppuun. Puheenvuoro on vapaa. Ja tietenkin mielellään ottaa kommentteja, että antoiko tämä sellaista tavallaan kuvaa, että se pystyisi esimerkiksi teidän yritysten tapauksessa niin pystyisi hoitamaan sitä teidän prosessia, mikä tähän vastuullisuusraportointiin tulee. Kysymys olisi, että onko Suomessa nyt monta integraatiota tai projektia käynnissä tämän vastuullisuusosion osalta? Onko ne meneillä vai onko ne tulossa vai onko jo valmiina? Sanotaan, että Suomessa näitä hankkeita meillä on käynnisteillä, vielä ei ole valmiina, ollaan tässä kohtaa rehellisiä, mutta sitten Euroopassa, eli puhutaan niin kuin Ruotsista ja lähinnä tuolta Keski-Euroopasta, niin näitä on joku
70-100 projektia jo toimitettu käyttöön. Onko ne ollut isoja yrityksiä vai onko siellä niin kuin pienempiä yrityksiä? No sanotaan siinä mielessä tietenkin, että siellä on sekä pienempiä yrityksiä, mutta myös tietenkin joukko tämmöisiä isoja organisaatioita, mitkä niin kuin on aloittanut tämän prosessin niin kuin hyvissä ajoin. Mutta sanotaan näin, jos kääntää asiaa vähän päälailleen, niin Tagetikin itse niin kuin järjestelmäratkaisu kattaa nämä kaikki KPI-mittarit valmiiksi. Ja myös hinnoittelu on sen tyyppinen, että se myös niin kuin joustaa pienimmillekin yrityksille. Että ehkä mä ottaisin asian näin, että jos asiakkaalla tai teillä on tavoitetila, että te haluatte tämän teille itselle haltuun, eli tehdä sen sisäisen ja ulkoisen raportoinnin oman ehkä konsernin talouden toimesta tai sitten hajauttaa sitä tiedonkeruuta, niin silloin Tagetik tarjoaa teille niin kuin erinomaisen ratkaisun. Ja tietenkin sitten itse käyttöönottoprojekti riippuu siitä, että mitä kaikkia tietoa kerätään ja mistä se tieto on saatavilla. Mutta kuitenkaan ei puhuta mistään niin kuin massiivisista investoinneista. Eli soveltuu myös pientenkin organisaatioiden käyttöön. Toivottavasti tämä antoi vastauksen. Kyllä. Miten sitten rohkeasti vaan lisää kysymyksiä? Huonoja kysymyksiä ei ole olemassa, että kaikki kysymykset on yhtä hyviä, että mielellään otetaan kysymyksiä ja toisaalta sitten vähän mielipidettä siitä, että avasko tämä nyt, että mitä niin kuin Tagetik ratkaisu sitten tarjoaa tähän vastuullisuusraportointiin. No, mulla on vielä toinen kysymys, eli jos nyt kun tuli tähän vastuullisuusraportointiin se tietyllä tavalla materiality check, niin onko täällä, kun periaatteessa on niin kuin perus KPI-mittaristot ja perusraportit ynnä muut, mutta sitten jos se ei olekaan niin kuin olennainen tämän liiketoiminnan näkökannasta, niin onko ne helppo sitten häivyttää? Niin kuin, joo, okei, hyvä. Musta se on niinku ehkä paremmin just se, että saat sit tavallaan valita ne, mitä sä käytät. Toki se on niinku, eli sen testin mukaan ne, mitkä on olennaisia, niin ne valitset tavallaan mukaan siihen, mitä katsottiin siinä KPI-osuudessa. Joo. Eli tosiaan ne mittarit, mitkä niin kuin valitaan käyttöön, ne on sitten, mikä niin kuin näkyy käyttäjille ja mitä hyödynnetään. Mutta tietenkin taas sitten toisaalta sitä niin kuin järjestelmässä on sisään rakennettu ne kaikki KPI-mittarit valmiiksi. Eli sen kyselyn pohjalta sitten vaan asiakas valitsee heidän omalle organisaatiolle ja sidosryhmälle ne keskeiset mittarit, mitä tullaan sitten itse käyttöönottoprojektissa käyttämään. Onko kuinka paljon niissä projekteissa, jotka on jo niin kuin Suomessa käynnissä, niin kuinka paljon sieltä nyt on niin kuin mukana tai kuinka aktiivisesti nämä niin sanotut varmentajat, joita tällä hetkellä syntyy kuin pilviä tai niin kuin sieniä sateella, tuntuu, että joka päivä on LinkedInissä, että joku tilintarkastaja on saanut varmennustutkinnon tehtyä ja muita, että siellä on paljon aktiivisia ihmisiä, tunnen heistä muutamat niin kuin he on, koska he sitten määrittää myös, että mikä heidän mielestään on niin kuin materiality. Sä oot ihan oikeassa, mutta musta se, että mitä me ollaan käyty niin kuin nyt näitä aloituksia ja keskusteluita, niin ei ole vielä ollut yhtään mukana. Että mä en tiedä, että onko näin, että asiakkaat tällä hetkellä kumminkaan ei ole vielä niin pitkällä siinä niin kuin prosessissa, että olisi jo tavallaan näitä varmentajia mukana. Joo. All right. Vieläkö jollakulla tulee mieleen joku kysymys? Mielellään vastataan. No kuin kiinnostuneita nämä tilintarkastusyhteisöt on ollut tästä työkalusta tai näistä jutuista, että olette sitten demonnut noille Big Fourille ja näille muille?
Se on hyvä kysymys, siis ei ole demottu, tai siis, siis Suomessa ei ole, eli toki varmaan mä uskaltaisin sanoa, että Tagetichan tekee, mä sanoisin, että Big Fourin kanssa Euroopasta, eli esimerkiksi KPMG on tosi iso Tagetic-kumppani Euroopassa, Keski-Euroopassa, mutta Suomessa ei. Niin Suomessa tällä hetkellä vielä, niin jos mä oon oikein ymmärtänyt, niin Big Fourillakin se on tällä hetkellä enemmän sellaista niin kuin konsultointia se tekeminen, eikä niillä ole tällä hetkellä niin kuin Suomessa niin järjestelmää siellä taustalla. Mutta tämä on, niin kuin sanottu, niin tämä on vähän mun hunch, miten se menee. Eli nyt on tosi paljon, mitä ollaan näitä tietenkin käyty näitä läpi, niin tosi paljonhan niin kuin erityyppiset esimerkiksi nyt niin kuin viestintätoimistot tekee myös tätä raportointia ja heillä tavallaan niin kuin asiakkaan puolesta, mutta heillä esimerkiksi on aika paljon vähän ehkä sellaista Excel-pohjasta se tekeminen, että he sitten asiakkaat lähettää heille Exceliä ja he koostaa Exceleillä sitten tavallaan sen loppuraportin. Ja sitten tietenkin, jos kääntää vähän asiaa niin kuin toisinpäin, että kuitenkin jos ottaa tätä niin kuin Suomen mittakaavaa, niin tietenkin meillä on paljon näitä konsernilaskennan ja kausitilinpäätöksen Tagetic-asiakkaita, niin kaikki tilintarkastusyhteisöt kehuu sitä, että miten hyvin he saa niin kuin tietoa, eli tavallaan pystyy näkemään, että, ja voi varmentaa sen tiedon oikeellisuuden niissä asiakkaissa, joissa Tagetic-järjestelmä on käytössä. Ja sitten jotkut asiakkaat jopa antaa käyttöoikeudet suoraan Tagetic-järjestelmään sitten tilintarkastajille. Että tämä ehkä niin kuin kertoo, ja sama asia koskee sitten tietenkin vastuullisuusraportointia, että sitä mukaan kun niitä rupeaa olemaan Suomessa käytössä, niin uskon, että kyllä nämä tilintarkastusyhteisöt sitten myös niin kuin toteaa, että on hienoa, että teillä on Tagetic-järjestelmä, että tietoa voi luottaa ja se on jäljitettävissä. Okei, mutta summaan tuossa yhteen vielä lyhyesti sitten. Eli kiitetään teitä kaikkia osallistumisesta tähän webinaariin. Ja tosiaan niin kuin mainitsin, niin kaikki tulette saamaan myös nämä materiaalit sekä sitten tämän tallenteen tässä vielä tämän illan kuluessa. Niin pyydän tietenkin, että tutustutaan sitten myös siihen, että miten Tagetic-asiakkaat itse kertoo, että minkälainen matka tämmöisen Tagetic-vastuullisuusraportoinnin käyttöönotto oli ja minkälaista hyötyä he siitä on kokenut. Vielä yksi kysymys tuli tässä. Nyt näistä tilkkareista, kun puhutaan ja näistä näin, niin onko nyt tuolla niin kuin myös ESG-puolella ja samoin tuossa, kun oli minulle näytti niin kuin Collaborative Officelta, onko siellä myös semmoisia, että tilkkareille ja tietysti näille varmentajille, nekin on tilkkareita sitten kuitenkin, niin pystytään tekemään sellaiset oikeudet, että pystyy siellä, jos annetaan ylipäätään käyttöoikeudet, että ne voi siellä haahuilla ja tehdä, niin kuin olla, mutta että ne ei pääse niin kuin tekemään. Kyllä. Eli käytännössä sama käyttöoikeuslogiikka, mitä on konsernilaskennassakin, tai ihan mistä vaan Tageticin tavallaan budjetoin, tai siis Tageticin välineessä, niin se sama logiikka pyörii tuollakin, eli sitten pystytään antaa erillinen käyttöoikeus, missä tavallaan tilkkaritkin pystyy sitten pyörimään ja näkemään, mutta ei totta kai pysty mitään niin kuin dataa syöttämään tai tekemään mitään muutoksia, että se on enemmän just vaan se näkyvyys. Joo, koska se voisi olla tietyllä tavalla kuitenkin sitä, että niin kuin itteni näkökannasta, kun ESG:tä ruvetaan niin oikein raportoimaan, niin meillä aika monta dataa niin kuin vähän räjähtää uuteen ulottuvuuteen versus mitä se nyt on, niin sitten että sä ajat raportteja ja teet niin kuin selvityksiä, niin pääsee laiskana ihmisenä pääsee helpommalla, jos se voi sanoa, että tuossa on tunnarit mene sinne. Kyllä, aivan. Mutta se on hyvä, me ollaan niin kuin tosi, siis yleisesti ottaen niin kuin tietenkin noissa muissa projekteissakin ja asiakkaiden kanssa huomattu, että on niin kuin 2 koulukuntaa tilkkareita, eli toiset on sellaisia, jotka ilmoittaa suoraan, että ne ei todellakaan ota
käyttöoikeuksia, että ne haluaa sen tavallaan sen niin kuin paketin paperisena, minkä ne käy läpi ja that's it. Ja sitten taas osa on niin kuin sellaisia, että meillä on yhdellä asiakkaalla, siellä on niin kuin tosi monta niitä tilintarkastajia on nimenomaan, ja niillä on kaikille annettu oikeudet, tai he on tietenkin antanut siellä omasta päästään oikeudet, ja he sitten tekevät sitä tarkastusta ja raportoja tsekkausta sitten tavallaan suoraan järjestelmästä. Joo, tässä on 2 koulukuntaa. Meidän Kyllä. tarkastustiimissä on, että osa haluaa ehdottomasti päästä itse tuonne lukemaan ja katsomaan ja vähän niin kuin aikaisemmin, ja sitten osa on silleen, että voisi sitä ajaa tuon PDF-ksi ja laittaa sen tuonne meidän Moveen. Kyllä, Aivan. just näin. Ja osalta, mitä nyt on itse asiassa törmässä, oli just, että ne tavallaan, että se paketti, mikä haluaa, että se on niin kuin tietyssä järjestyksessä paketti, ja se pitää olla paperisena kansion välissä jossain. Joo. Että ei puhettakaan, että niin kuin haluaisi mitään järjestelmäoikeuksia. Näitä on, vähän pari koulua. Joo, nyt kun sitten mennään noihin ESG-juttuihin, joka mun päässähän tämä on siis toimintakertomuksen sisältyvä data, eli puhun edelleen meidän tilinpäätöksestä, meillä on vielä hetki aikaa siihen, kun ei olla ihan ensilinjassa, mutta tieto on lisää tuskaa vielä tässä vaiheessa. Niin, kyllä. No niin, toivottavasti tosiaan niin se datan keruu, ja sehän se on, että toivottavasti tästä saat kumminkin vähän kuvaa siitä, että miten sitä pystyisi. Ja totta kai niin kuin sanottu, niin me ollaan sitä datapuolta, niin kuin yrityksenä datapuolta pyöritetty, niin kuin ei pelkästään Tagetikissa, vaan paljon muissakin asiakkuus eri järjestelmissä, niin se datapuoli on meille tosi tuttua, niin ehdottomasti konsultoidaan myös siinä, jos tarvitaan. Ilman. Kiitoksia. Kiitos. Okei, mutta tässä kohtaa kiitämme kaikkia, ja yhteystiedot tulee myös materiaalin mukana, että mikäli haluatte, niin mielellään sitä jatketaan niin kuin erikseen jokaisen kanssa, että mikä se tilanne on teillä, niin mielellään autetaan teitä myös tästä vastuullisuusraportoinnin polulla, että kuinka se polku vie sitten niin kuin turvalliseen paikkaan sitten sillä viime metreillä. Kiitoksia teille kaikille. Kiitoksia. Kiitos, hei. Kiitos. Kiva iltaa. Moikka.